Bedwars, mut mä en voi kyykkiä. Tässä on semmonen pieni chanssi, että mä oon joskus tehnyt tää haasteen, mä en muista. Mut mullakin dementtiä ei voi mitään. Anyways, en voi kyykkiä, joten bridgeaminen tulee olla ihan kauheata. Mut onneksi mä voin käyttää mun omaa bridgeamista, vaan makeudu bridgeam. Kattokaas tää. Niin, come on, tuu tänne sieltä. Ei. Mitä? Mikä ihme ladder bloku klutsin? Miksi mulla on joku ihan insane pelaaja mua vastassa? Please! Okei, okay, joo. Ei ollut lähelläkään. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Okei, okay, tällä kertaa se ei klutsunut. Piti jää katsomaan tällä kertaa. Yes, se lagas, okei. Okay. Mua alkoi jo vähän huolestuttaa, kun heti kun tulee joku hyvä pelaaja vastaan, mutta kaikki on hyvin, kaikki on hyvin. Okei, okay, koska mä en halua pelkästään vaan makerubritkeä, niin muutas. Mä muistin just aika yhden tärkeän asian tässä haasteessa. Mä en voi kyykkiä! Moi Akua. Moikka Akua. Joo, ilmanen peli. Se lähtee jostain syystä mun baselle, mutta mä voidaan, mä olen liian fiksu sille. Tänne sieltä. Tonne. Okei, okay, se ei niinku yrittänyt lyö. Blokkien spämmiminen ei ollut niinku. No mun peli lähti. Pitää vähän tasoittaa tiesä, kun ei ilman, kenelläkään mulla ei peli, niin se olisi vaan epäreilu, jos mulla olisi siinä vaiheessa. Mä tiedän, toi vihreä haluaa, mutta varmaan aika lujaa. Okei, okay, fightataan sitten, niin! Älä isä saata. Anteeksi, paha sana oli. Ai. Ja ensimmäinen yritys. Onneksi tässä mapissa ei tarvitse paljon bridgeä, niin ei pitäisi olla niin ongelma. Mä tajan melkein tehdä silleen, että mä bridgeä vaan suoraan tonne midiin. Koska mun tarvitsisi bridgeä vähemmän. Siis ajatet! Mä olin just sanomassa, että mä saan nykyään aika hyvin makeudu bridgeä, mutta okei. Okay. Joo, mä olin tosiaankin menossa siihen. Okei, okay, toi oli ihan hyvä blokki placement silti. Okei, miten me edes onnistuttiin just heittää toisemme, mutta toi oli niinku maailman levein saari. Tänne! Sano! Niin. Okei, pitäis olla ilmanen peli tässä. Toivot kukaan ei mun pelille sillä aikaa. Ei on se silti, koska sano vaan puulia. Niin! Ei oo peliä enää! Ei oo! Ei oo! No ei taas! Lopettakaa mun peli! Siis tää ei oo reilu, bro ollaan niinku full tu ironit ja tu sarppi ja tu kaikki. Mä lähden menee nyt. Hyvästi. Siis niinku lopettakaa tarkentaa! Ensimmäinen yritys tosiaan nyt lähtee ja tota... se on tulossa jo. Hei, mä juon kahvia. Tuut sieltä. Näin se tullutkaan vielä. Okei, mä en oikein tiedä miten mun pitäis bridgeä tää. Tää on varmaan vaan helpoa, että mä vaan spämmin tota... Right-clickia. Siinä vaan tulee otettu paljon haikinaa, ne pitää varmaan homman laddereita. No way. Okei, no mun pedi on jo nytkaan. Joo, mä oon hyppäämässä siihen. Joo. Se on tonne miekka! Ahaa, miks mun pedi on taskaan? Tää ei oo kiva. Hei, mihin sä lähet? Et sä voi vaan lähtee noin sun kahdessa HPS kanssa nyt jonnekin. Lähden vaan midiin, ei sua varmaan haittaa, että mä sun pedille. Ei kun keltainen ottaa sen pedin sen takia, se ei kiinnosta. Niin, olisiko kannattanut ottaa mun pediä? Ei ois, ai saa! Ei kata ollut ketään, koska mä en pysty edes niinku haidaamaan, koska mä en pysty sniikkaa. Mä oon sorry pinkki. Mä halusin se finali, ei voi mitään. Mä en tiedä, haluanko mä ottaa ton green pedi vai haluaisin mä vaan tappaa ton keltaisen, koska mä tiedän, että se keltainen vaikuttaa ainakin silleen, että se tietää vähän mitä se tekee. Sillä on keippi, se on ihan ok momentti. Selkeästi tietää mitä se tekee, mutta me menemme molemmat nyt samaan paikkaan, niin tämä pitäisi olla mulle aika helppoa sinänsä. Okei, okay, no se tiesi silti. Arvas. Mutta mä tapaan sen silti! Ei tapakaan! Yes! Yes! Yes. Ja jälleen ykkösellä sain challengen tehtyä läpi. Jos olette lisää videoita, kannattaa ottaa ehkä videoita kommenteissa. Ehkä luo niitä. Jos olette vielä täällä, niin pus, tilatkaa kanava. Hyvältä.